Hei, minä olen Anne ja opetan teille tekemään kransseja tällä lyhyellä kurssilla, joka on ihan edullinen hankkia ja tulla mukaan tähän touhuun. Opit, miten tehdä itse kranssipohja, joko pajusta tai tässä on tehty korallikanukasta. Sitten kuinka teet havukranssin tähän kyseiseen pohjaan. Ja siihen sitten voi laittaa haluamiaan koristeita. Tai ihan ilman koristeitakin se on kiva. Sitten mä tässä syksyn kunniaksi tein tämmöisen ruskakranssin tuolta metsästä poimimista niin mustikan ja puolukan varvuista. Ja osassa niissä on näitä värikkäitä lehtiä mukana, niin saatiin vähän tämmöinen koristeellisempi versio tästä. Ja todellakin tässä ei kustannukset hirveästi paina, kun tässä oikeastaan ei ole muuta kustannusta kuin tämä rautalanka, joka vähän tarvitaan. Tervetuloa kurssille!